Tero Pitkämäki lähti kisaan kuukauden kilpailutaun jälkeen hyvillä mielin. Kaiken piti olla kunnossa, mutta voimattomat heitot jäävät reilusti alle 80 metrin. Pitkämäen pisin heitto kantoi vain 77,82, jolla hän sijoittui 7. Norjan Andreas Thorkildsen jatkoi ylivoimasta voittoputkeaan heittämällä uudeksi kauden kärkitulokseksi 88,43. Pettynyt Pitkämäki ei pidä mahdottomana jopa Kalevan kisojen väliin jättämistä. Ei kunto löytynyt kuukauden aikana. Aika musta rämpimistä oli heittäminen Tukholmassa. Nyt tässä varmaan harjoitellaan 2 viikkoa suhteellisen tiukasti, että jos siitä lähtisi kunto kohenemaan ja se tatsi löytymään siihen heittämiseen. Vasta 3. 200 metrin kilpailunsa tänä vuonna juossut Usain Bolt otti helpon voiton, juosten vastatuulen ajan 20.03. Seuraava kilpailija jäi lähes puoli sekuntia. Bolt ei ole hävinnyt yhtäkään 200 metrin kisaa yli 3 vuoteen. Technical-wise, I thought it was a good race. As I said earlier in the press conference, a very tight curve. One side of my back is hurting right now. I think I had to push myself a little bit too much. Came into the straight. I was trying to make up time, but the negative wind was hard to run through 1 point something wind. So for me, yeah, it was good technical. I wanted a faster time, but it's just one of those things. Pituushypyssä nähtiin komea voittotulos, kun Australian Mitchell Watt hyppäsi kauden kärkituloksen 8.54. Se on samalla myös Oseanian ennätys. Watt on kilpaillut pituushypyssä vasta 3 vuotta, pelattuaan aikaisemmin australialaista jalkapalloa ja rugbya. Jelena Isinbaeva hyppäsi voittoon ensimmäisessä Timanttiliigan kilpailussaan tuloksella 4.76. Kilpailu oli MN haltija Isinbaevan 2. tällä kaudella. Juoksu on vielä mielestäni hänelle ei vielä hurjan hyvä, mutta kyllä